Miten päädyit Hollywood-tunneille? Mä katsoin vuonna 2012 telkkarista, kun DVD-C esiintyi Talent-kisassa. Ja sit mä mietin sillä, että voi vitsit, kun ei tullut itse koskaan aloitettua tota tanssiharrastusta. Ja sit mun piti tätä ajatusta vielä muutama vuosi sulatella, ennen kuin sitten bongasi Unipolisportilta ton student-kurssin ja päätin, että nyt mä kyllä kokeilen. Ja mullakin aika sama, että katsoin tätä Bollywoodia TV:stä, kun opettaja tanssi siellä ja mä ajattelin, vitsi, kun on siistin näköistä. Ja viimein tapahtumien yössä katsoin sitten esitystä, että nyt mä lähden tuohon, että me ei enää voi ottaa vuottakaan, ja sitten alkoi. Miksi tykkää Bollywood-tunneista? Täällä on parasta se fiilis, että tänne voi aina tulla semmoisen hyvällä fiiliksellä ja porukka on niin mahtava, että ei tarvitse koskaan pelätä jotenkin, että mua hyljeksitään täällä tai musta ei tykätä ja ei tarvitse olla semmoista paniikin omasta suorittamista, että voi tehdä just sillä mitä tuntuu ja mennä sen omalla fiiliksellä myös. Niin ja tää on niin erilaista kuin kaikki muu elämä, koska opinnoissa ja töissä yrittää koko ajan olla silleen tosi fiksu ja asiantunteva ja ulkona sataa räntää ja maailmassa tapahtuu asioita ja sit kun tulee tänne, niin tää onkin ihan semmonen oma erilainen maailmansa. Et täällä vaan saa mennä ihan täysillä ylinäytellä ja kaikki tunteet ja se musiikki ja kaikki on vaan niin, se on niin täysin erilaista kuin mitä jo tapahtuu tuolla ulkopuolella. Just joku pari viikkoa sitten sato räntää vaan naamaa ja sit tulee tänne ja esittää, että menee tämmösen intialaisen traktorin kyytiin tanssimaan, niin se oli kyllä hauska. Mikä on kolme parasta juttua Bollywood-tanssissa? No meidän mielestä parhaat jutut Bollywood-tanssissa on no ihan ensinnäkin se fiilis, koska täällä on aina semmoinen tosi hyvä aurinkoinen fiilis ja kaikki tunteet on jotenkin täällä tosi isoja ja se musiikki on niin ilosta ja täällä on vaan aivan erilainen fiilis kuin tuo ulkomaailmassa. Yes, ja toisena meillä on hiki, vaikka se aina ihan ihanaa, mutta täällä se on ihan parasta, että tulee aina tosi kova hiki. Niinpä. Ja lisäksi täällä on vielä niin tosi hyvä porukka. Eli tänne voi tulla ihan sama, vaikka tulee aloittelijana ja vaikka ei ole tanssinut koskaan aikaisemmin, niin täällä kyllä heti pääsee siihen porukkaan mukaan. Ja kaikki on heti sillä, että hei, kuka sä oot ja tervetuloa mukaan. Ja näin, että tänne kyllä tosi helppo tulla kenen vaan. Miksi Bollywood-tanssi on hyvää liikuntaa? Bollywood-tanssi on tosi hyvää liikuntaa sen takia, että tulee käytetty niin monipuolisesti erilaisia lihaksia. Ihan semmoisia, mitä ei tiennyt, että on edes olemassakaan, että on kaulan ja käden lihaksia. Ja tänne miettii seuraavana aamuna, että pitää olla kipeitä, mutta se johtuu sitten, että käytetään niin paljon eri lihaksia. Joo, siis todellakin ihan ihme paikka tulee kyllä kipeäksi ja aina tulee tosi kova hiki. Ja sitten kun haluaa oppia niitä siistejä koreografioita ja myös niinku teknisesti kehittyä tanssijana, niin sitä tulee vähän niinku ihan vahingossakin liikuttua tosi paljon. Ja sitten kun tansseihin kuuluu yleensä tosi paljon hyppyjä ja muita tämmöisiä, niin kyllä se niinku hiki tulee, vaikka ei välttämättä siinä tanssiessa edes tajuukaan, että tämä on oikeasti tosi rankkaa liikuntaa. Me ollaan nyt kerrottu, miksi Bollywood-tanssi on meidän mielestä parasta. Ja niin mennään yhdessä katsomaan, mistä se oikeasti on. Mennään! Joo.